Hei vaan YouTube taas pitkästä aikaa. Mä en tiedä osaaks mä enää kuvata näitä videoita. Nyt on ollut pieni breikki tässä. Viimeinen video on toi Fitness Classicin kisavideo. Tää video on sitten näistä Euroopan mestaruuskisoista. Ajattelin kuvata tämmösen koosteen taas. Katsotaan, että mitä tästä oikein tulee ja miten sitä ehtii kuvaamaan. Mutta kiva, kun oot tullut seuraamaan mun Euroopan mestaruuskisareissua. Tänään on keskiviikko. Ollaan käyty rekkarissa. Tultiin eilen tänne. Nyt ollaan täällä hotellihuoneessa. Saanut huoneen ja vähän levittänyt tonne tavaroita. Täällä on aikamoinen kaos nyt käynnissä tällä hetkellä. Nyt mä rupean vähän siivoamaan. Tänään aloitettiin vähän tankkaamaan pienesti ja kevyesti. Kiva, kun on saanut vähän hiilaria. Ja kunto näyttää tällä hetkellä oikein hyvältä. On kiristynyt hyvin ja mulla on nyt tullut paino itse asiassa alas 3 kiloa siitä Fitness Classicista, että on kiristytty hyvin näihin EM-kisoihin, niin katsotaan, että miltä sitä näyttää sitten lavalla. Ja mun kisathan on tosiaan perjantaina, ei vielä huominen, ja sitten on show day. Mä en malta odottaa. Ihana päästä taas lavalle. On laitettu nyt tänään ensimmäinen kerros pohjaväriä ja kohta pitäisi pestä tää pois ja laittaa vielä uusi kerros tänään. Ja sitten on joukkue, tämmönen kokous tuolla ja iltapala ja semmoista. Mut katsotaan millaisia klippejä mä tästä nyt saan kuvattua teille. Mut joo, vatsalihakset näyttää taas kyllä oikein kivalta. Vatsalihakset on varmaan mun kyllä yksi vahvuuksista. On näitä kyllä treenattukin paljon. Tänään voisi tehdä vielä vatsalihasteenin tässä. Pienet vatsalihaspumpailut. Voisi itse asiassa näyttää tän hotellihuoneen tälleen, että millainen tää oikein on. Hotellihuoneen esittely, room tour. Täällä on kylppäri. Ihan kiva. Sitten tässä on makkari. Mä majoitun mun ihanan tiimiläisen Venlan kanssa. Tuolla on Venlan sänky. Toi on mun tavaroiden säilytys ja tässä mä nukun. Täälläkin on mun safkoja ja tuolla on Venlan tavarat. Ja sit meillä on partsi. Tällaiset näkymät täällä. Ai että. Mut joo, tämmönen huone. Ihana olla täällä, kyllä. Tänään oli tosiaan rekkaripäivä. Ja me saatiin sieltä tämmönen pussukka. Niin mä ajattelin, että me voitais nyt unboxata tää pussukka yhdessä. Mihin mä teidät laitan? Laitetaan tähän. Katsotaan mitä täällä on. Itse asiassa mä katoin tänne kyllä jo tuolla, mutta näytänpä teillekin. Täällä on ketsuppia, kaloritonta ketsuppia. Ihan kun tätä ei saisi Suomesta, mutta säästän tän nyt sitten seuraavalle dietille. Sitten täältä löytyy tämmönen fitnesslehti. Ja joku tämmönen vähän iltalukemista sitten. Tietysti tuli tämmönen kiva pussukka.
Oikein hyvää huomenta täältä aamukäppäilyltä. Kello on jotain 9 tällä hetkellä ja kävin tuolla rannassa vähän käppäileen. Tähän päivään on herätty oikein hyvällä fiiliksellä ja sain nukuttua ihan hyvin. Ja joo, tänään on tämmönen päivä, että vähän saa chillata. Et ei ole mitään semmoista pakollista ohjelmaa nytten tiedossa. Katsoin just, että mihin mun pitää oikein mennä täällä. Mutta joo, ei ole mitään pakollista ohjelmaa tänään tiedossa. Pumppailee varmaan. Käyn sitten tänään vielä tankkaillaan vähän. Ja semmoista värinlevitystä. Toivottavasti pääsen nyt illalla myös luukkiin, koska haluan nukkua se luukki päällä, ettei tarvi herää keskellä yötä, koska haluan nukkua hyvin ennen kisoja. Tää meidän hotellihuone on täällä niin kuin tosi kaukana, niin tulee hyvin tämmöstä aktiivisuutta tässä samalla. Täällä on tullut ihan hirveästi nyt askeleita tuonne eilenkin aikana. Et tulee aika paljon teputettua. Mutta tänään jos sais vähän chillattua enemmän, koska pitäisi myös vähän malttaa ehkä olla ja levätä myös. Sitten lähdetään aamupalalle. Aamupuuron aika. Ihanaa. Puuropest. Puuro Evans kuuluu. Gourmet. Siellä kisavärit kananmunissa. No, ei se varmaan haittaa. Näytän ihan järkyttävältä, mutta ei anneta sen häiritä. Nyt on käyty tänään pumppailutreenillä, safkalla, hiukset on pesty, värit levitetty. Vielä ehkä pistän 1 kerroksen. Nyt mä chillailen tässä parvekkeella. Ihanaa, vähän hengähtää. Iski pieni väsy nyt ton safkan jälkeen. Hiilari laittaa väsyttään, mut joo. Sain tänään meikki- ja luukkiajan illalle. Eli mulla on 8:30 meikki ja sitten 10 taisi olla hiukset, niin pääsee hyvissä ajoin nukkumaan sitten ja saa vielä varmaan ihan hyvät unet ennen kisoja. Ihanaa. Nyt on väri levitetty taas lisää pintaan. Piti laittaa vielä. Ja mä lähden käymään nyt vähän tuolla käppäilemässä. Meillä varmaan käymään rannassa. Mut ihanaa, että tänään saa vaan tälleen vähän chillata. Nukuin tossa päiväunet ja vähän syödään ja yritän saada hyvät yöunet. Niin ihana tälleen latautua tuohon kisaan kerrankin rauhassa, koska yleensä nämä kisareissut on nyt ollut vähän semmoista häselystä ja näin, niin nyt on semmoinen hyvä ja rauhallinen fiilis. Kello on nyt about 8:30 ja mä oon menossa luukkiin. Tässä on tämmönen kunnon ennen ja seuraavassa klipissä varmaan näettekin sen jälkeen tuloksen. Se on aina niin iso ero. Nyt on luukki done. Tuli taas
aivan täydellinen. Mä oon ihan nyt glitterissä ja kaikessa, mut nyt äkkiä nukkumaan. Ja olisi kyllä yksi ateria tälle päivälle. Nyt mä hukastaan tässä niin mitään. Mä alakertaa. Mut niin, vielä olisi yksi ateria tälle päivälle. Kello on nyt 11. Toivottavasti saan nukuttua. Mutta tää meikki, tää piristää niin paljon ja tää saa oikeesti semmosen kunnon kisafiiliksen, kun näyttää taas ihmiseltä. Nyt tuli taas semmonen fiilis, että voi vitsi, huomenna oikeesti kisataan. Mulla vähän on ollut tänään semmonen fiilis ja tosi paljon niinku vaihellut olotila ja mood. Mut nyt on semmonen fiilis, että ihana mennä sinne lavalle. Tää luukki on taas niin hieno, että mä en kestä. Ihanaa. Huomenna mennään oikeesti viimeistä kertaa tälle keväälle. Mut joo. Tuli vähän myös vaaleampi tukka tällä kertaa, koska mä otin nää, mitkä nää on, pidennykset tuolta. Niin. Niillä oli tämmöset mun tukkaan sopivat aika täydelliset. Et nyt tulee vähän tämmönen vaaleampi luukki sitten. Oikein hyvää huomenta. Se olisi kisa-aamu tänään. Nyt on laitettu värit päälle. Kaikki on ready. Mä oon syönyt vähän aamupalaa tässä ja tunnin päästä lähdetään sitten kisapaikalle. Ihan hyvällä fiiliksellä mennään. Ei pysty kyllä niinku yhtään sanoa, että miten vois pärjätä siellä, mutta tavoitteena on, että pääsis finaaliin. Niin se olisi kyllä aika siistiä. Tosi vaikea niin kun kuvailla sitä, että mitkä mun tavoitteet on, kun nämä fitnessklassikit kuitenkin meni aika hyvin ja ensimmäiseksi kisoiksi sai niin kun toisen sijan, niin jotenkin tosi vaikea silleen asettaa ehkä semmoista realistista tavoitetta enää ja niin kuin pysyä siinä perspektiivissä, että missä niin kuin oikeasti on, koska jotenkin tää on niin uskomatonta, että tavallaan heti ensimmäisissä kisoissa kuitenkin pärjäs suht hyvin, niin en tiedä, vähän sekaavat fiilikset sen suhteen, mutta kunto on kyllä oikeasti paras, mitä on ollut ikinä, että saatiin kyllä paras kunto nyt näihin EM-kisoihin, että kiva mennä nyt kattoon sitten, että millainen se tulee oleen tuolla lavalla. Saatiin nyt reidetkin vähän erottuun paremmin. Et on kyllä kiristynyt kunto, mutta vois nää tietysti erottuu vielä paremmin. Mutta mä luulen, että tarvitsen vain lisää lihasta tänne jalkoihinkin. Koko kroppaan tää tarvii lisää lihasta. Tää tän lajin jotenkin juttukin onkin, että ikinä ei oo oikein valmis tässä. No niin, sitten lähdetäänkin kisapaikalle. Siellä on päkkärilaukku ja ruokaa ja kaikkea. Toivottavasti kaikki on mukana. Tää on aina semmonen, että pienet ressit, et onhan varmasti kaikki. No niin, sit se olisi menoa.